katsoa, että mulla on tällä ongelma, että mä en jaksa ajaa mun viiksiä, mutta ne on pitkät. Ne eivät näytä mielenkiintoisilta. Ne on kamalat ihan mun viiksiä. Mä en halua ajaa niitä, mulla on ongelma. Mutta mun ihan oikeesti piti tehdä pelivideo. Mä en tehnyt niinku 100 vuoteen pelivideo mun kanavalle. Mun piti nyt tehdä se, mutta sit mä törmäsin johonkin kommentteihin YouTubessa ja mä ajattelin, että okei, mun pitää tehdä nyt tästä video, mitä mä en ole aiemmin ajatellut. On se, että mä törmäsin Rassu-videossa kommentti, jossa sanottiin, että okei, jos YouTubettaja on poissa joku puoli vuotta, niin se on tosi mulkkua, ettei se ilmoita siitä mitään, että niinku se on ollut poissa, että se lähtee pois, se ei tule tekemään videoita puoleen vuoteen. Niin mä olen miettinyt, no come on, se on niitten kanava, kyllä nyt saa tehdä mitä haluaa, mutta sitten alkoi ajattelemaan sellaista niinku erilaista lähestymistapaa tähän, että niinku itellä, jos mä seuraan jotain tubettajaa, sanotaan ensimmäisenä tulee mieleen varmaan joku Jontron Penguinzo, eli Critical. No on ehkä ainoat, mitä mä nykyään edes niinku seuraa YouTubessa, muuten mä katson vaan randomisti videoita. Jos niitä ei tulisi vaikka video, sanotaan eka kuukauteen, sitten puoleen vuoteen, sitten vuoteen, 2 vuoteen, niin ei se oikeastaan sinä, että mua haittaisi. Tai siis kyllä se on mukavaa, että niiltä tulee video, mutta ei se ole niin iso diili mulle, että mä ajattelisin vaan, että no okei, harmi, ei tule enää videoa. Tois mukavaa, jos olisi tullut ehkä enemmän videoa. Sitten ajattelen, että mä oon nykyään yli 20-vuotias. Eli mun ajatusmaailma on vaihtunut aika paljon siitä, kun mä olin mitä ehkä 14-15-vuotias. Ja jos YouTube olisi ollut niin kova juttu, mitä se on nykyään silloin, kun mä olin 14 tai 15-vuotias, ja mä olisin seurannut jotain tubettajaa ihan innoissaan. Kyllä se asiat varmaan aika eri lailla, silleen kun ajattelee, että jos mä olisin penskana kattonut jotain. No sanotaan, jos mä olisin nyt kattonut Jontronia penskana, mä olisin, että ei, tää on ihan paras kanava ikinä. Ja jos ei silti tule päivittäin video, niin mä olisin, että ei, mitä täällä tapahtuu, miksi sä et tee video? Tuo tein nyt video, missä sä olet, come on! Niin silleen kun ajattelee, niin pikkuhiljaa alkaa niinku ymmärtämään tätä, että miksi on niin iso diili, ettei ilmoita itsestä, ettei tuu puoleen vuoteen videoa. Tai vuoteen, tai 2 tai mitään. Joten mä haluaisin pyytää anteeksi teiltä kaikilta katsojilta, että mä oon ilmoittanut itsestäni mitään. Että mä en oo tehnyt vaikka vuoteen videoa, tai mulle ei tullut puolessa vuodessa mitään videoa. Niin haluaisin pyytää siitä teiltä anteeksi, että en ole ilmoittanut itsestäni mitään. Koska mä en oo ajatellut sitä sillä tavalla, että ihmiset niinku oottaa niin innoissaan sitä uutta videoa tai fanittaa niin kovaa, että nyt on pakko saada aina tietää, että koska tulee uutta videoa ja niin edespäin. Mä oon vaan ajatellut, että se on niinku ihmisiä, samalla lailla kun mua kiinnostaa katsoa YouTube-videoita, niin ihmisiä vaan niinku silleen, että okei, hei, kiva nähdä tää video. Siisti, nice. Mutta mä veikkaan, että toi aika lailla, kun mä pidin tossa nyt vuoden tauon, niin se on aika lailla tuhonnut mun kanavan. Periaatteessa on ei varmaan enää kukaan vanha katsojista tuu enää mun kanavalle takas subaamaan sen takia, että mä oon tullut backia. Vaan no enemmänkin luovuttanut mun suhteet, että okei, no se on pitää taukoa, ei se nyt kannata enää tilata. Se tekee yhden videon ja sitten pitää vuoden taukoa. Ja en mä voi luvata, että mä teen viikoittain video. En mä voi luvata, että mulla tulee joka toinen torstai video. Mä en voi vaan luvata sellaista. Mä teen videoita silloin, kun musta tuntuu siltä, silloin kun tuntuu hyvältä, silloin kun tuntuu oikealta tehdä videoita. Sekin on nykyään tosi vaikea mulle tehdä videoita. Nyt tulee tää Colorin Back to Reality check, että nykyään on tosi vaikea mulle tehdä YouTube-videoita, koska silloin kun mä aloitin YouTubettamisen, mä lähdin ihan eri kantilta YouTubeen, koska silloin mulla oli elämässä niin kuin tosi paljon ongelmia. Viimeiset muutamat vuodet on ollut silleen niin tosi rankkaa mulle, että aina tapahtuu jotain kamalaa ja aina tapahtuu jotain paskaa. Niin silloin kun mä aloitin sen YouTubettamisen, niin mä lähdin niin sillä asenteella siihen YouTubeen, että okei, nyt kun mulla on elämässä tällaista paskaa, niin mä pistän ne sivuun ja mä puhun kameraa edelle, tai siis puhun kameralle, tai sitten mä pelaan peliä, mitä ikinä mä teinkään silloin. Pelaan peliä ja puhun tietokoneelle. Ja mä kehitän tällaisen persoonallisuuden, josta ei niinku ikinä näy läpi. Ei ikinä niinku mitään sellaisia negatiivisia tunteita tai mitään niinku surua.
Vaan se on sellainen, että mä oon iloinen, mä oon onnellinen, mä oon niin tsemppaantunut siitä, kun voi ihminen olla. Ja mä pyrin siihen, että aina kun mä käynnistin sen kameran, tai frapsin, tai mikä rekordausohjelma ikinä onkaan, niin mä pyyhin kaikki ne surulliset ja masentavat ja kamalat ajatukset mun mielestä. Ja mä vaan fokussasin suoraan siihen videon rekordaamiseen. Ja niin kyllä se auttoi, siis aina silloin kun teki videoita ja silloin kun saanut ne tupeen, niin kyllä se auttoi aina hetkeksi aikaa. Mut sitten taas ne ajatukset tuli takaisin, että okei, nyt mun pitää tehdä uusi video, pakko saada ne ajatukset pois. Ja sitten se jatkuu. Muistan ehkä jossain, silloin ehkä ensimmäisempi Minecraft-sirjessä, mitä mä tein, oli tossa pari vuotta sitten. Mä pelasin Adrin kanssa turistmappia ja se oli just aivan niinku ehkä elämäni kamalinta draamaa siinä vaiheessa elämässäni. Niin tota noi, jos jotkut on tarkkaan kuunnellut, niin siinä tota noi, jossain videon alussa, mä en tiedä, ehkä mä linkitän sen tähän sen kohdan. Kurkku! Kurkku? Kurkku mukana. Ryhmä, mulla ei ole mitään. Kurkku mukana. Joo. Oh well, let's continue our journey. Niin tota noi, mun piti alkaa mutea mun mikkiä, koska mun alkoi itkettää niin älyttömästi, koska siis mä en vaan kestänyt yksinkertaisesti sitä tilannetta. Mä mutetin itteni hetkeksi aikaa, olin ihan hiljaa ja sit mä keräsin itteni, kokosin, ryhdistin itseni ja fokusasin siihen pelaamiseen. Ja en tiedä onks tää tervettä, mutta se on mitä mä teen. Mutta mennään siihen asiaan, että miksi mä en pysty tekemään nykyään videoita. Koska nyt viimeiset, ehkä, no aika lailla viimeiset 1,5 vuotta, mulla ei ollut mitään ongelmaa mun elämässä. Mun elämä on vaan yksinkertaisesti onnellista. Sillä mitään, siis kaikki on hyvin, ihan oikeesti. Siis joku kun kysyy on niinku, Kolori, miten menee? Siis mulla menee hyvin. Siis ihan oikeesti, mä voin sanoa niinku puhtaalla omatunnolla, että mulla menee hyvin. Mulla ei ole mitään ongelmia mun elämässä. No okei, ehkä duuni olisi kiva saada, mutta ei se stressaa vaan. Koska mä ajattelin, että hei, nyt mä valmistun, mun pitää yhden välivuoden tehdä mitä mä ikinä haluan, rapsutella palleja kotona ja raapia mun selkää vuoden. Aika tylsä elämä. Mä voin tehdä sellaista asiaa. Ja sit mä voin alkaa miettiä, että okei, hei, nyt duuni. That's nice. Mutta ei mitään, siis kaikki on hyvin, mulla on kämppä, mulla on tyttöystävä, mulla on toimiva tietokone, mulla on vielä ystäviä vielä, pari ystävää. Mä oon ostanut ne, maksoin noin 50€ per ystävästä. Ja niin. Mut sellaista mä halusin jättää tällaiseen pienen ajatuksen teidän katsojien mieliin. Ainoastaan ette näe mut vähän aikaa videoita. Älkää huolestuko. Mä en tuu ikinä lähtemään YouTubesta. Mä tuun aina olemaan täällä. Niin kauan kunnes YouTube on pystyssä, niin kauan mä oon myös YouTubessa. Saattaa olla vuosi, etten mä tee video, saattaa olla 2. Mutta aina, ennemmin tai myöhemmin, multa tulee video YouTubeen. Joten, älkää ikinä menettäkö toivoanne mun suhteen. Katsojat, mä rakastan teitä.